Hello vaan kaikille ja tervetuloa uuden StumbleGuys-videon pariin. Niin se aurinko nousi tänäkin aamuna ja StumbleGuys se vaan käynnistyi täältä kerta toisensa jälkeen. No sä tosta otsikosta oot jo nähnyt mitä tänään on luvassa. Mutta siis ideana on voittaa matsi joka ikisellä serverillä. Servereitähän löytyy 5 kipaletta. Ja tosiaan ihan syystä löytyy jokaiselle maan osalle omat serverit, koska siis se pingi eli se viive on ihan järkyttävän iso, jos sä meet pelaan toisille servereille. Euroopan serverit varmaan jossain Keski-Euroopassa, niin ne toimii aika hyvin tänne meidän Suomen päähän. Aasia, siinä on jo vähän välimatkaa, mutta tää ei oo mahdotonta. Jätä like ja tilaa kanava, jos tää haaste kuulostaa hauskalta ja käy hei ite kans testaamassa, kerro miten meni. Euroopasta meillä on jo 44 voittoa, niin hypätään suoraan tonne Etelä-Amerikkaan. Ja tosiaan Euroopassa mulla pingi on siinä jossain 20-30. Ja se on semmonen, että siinä ei huomaa mitään niinku viivettä. Mä en yhtään tiedä kuinka korkealle se pingi pamahtaa, kun lähdetään Pohjois-Amerikkaan, mut kokeillaan ja onko taitotaso parempi vai huonompi. Mitäköhän kello on tähän aikaan edes Amerikassa? Se lukee jossain tossa se kellon aika, eli kello on Suomessa nyt 13. Pingi nousee tonne 80, ei ollenkaan paha. Lähetään täältä etsiin reittiä. Tosiaan en oo ennen jenkkejä vastaan pelaillutkaan, niin tää nyt on mielenkiintoista. Ainakin löytyy ihan super helposti toi reitti. Ja sinne me lähettiin, kiidetään ekana maaliin. Toistaiseksi ei mitään ongelmia kyllä pingin kanssa. Mähän pelailen varmaan jatkossa aina sitten jenkkiservuilla. Okei, floor flip. Katsotaan miten täällä servuilla toimii tää kohta. Tässä jääkö kaikki jumiin? Ei! Wow, täällähän toimii kaikki kuin junan vessa, hieno homma. Onko se hyvä sanonta? Mä oon itse sitä pohtinut joskus ennenkin. Mä itse huomasin, että tästä voi hypätä suoraan tohon keskimmäisellekin. Mennään tosta noin. Oi, otettiin vähän damakea, mutta se ei haittaa. Täällä me dominoidaan. Okei, me mennään eri puolille. All right, kumpi? Me ollaan nyt vastakkain. Tehkää nyt jotain, mä haluan päästä täältä jatkoon. Noin me päästiin ensimmäisenä myös finaaliin. Tää on nyt täysvääryys, jos me ei voiteta myös heti. Tommonen 80 pingiä saattaa teilläkin olla tosi hyvin, jos teillä on vaikka huonompi netti joskus. Joten tää ei todellakaan vielä haittaa, mutta sit kun me hypätään jokin Intiaan, niin ton pingin pitäisi olla sit jo aika häiritsevän korkea. Jahas, nää ei halunnut edes päästä jatkoon, nää jäi vaan tähän chillailemaan. No niin, Jungle Roll. Vähän pelottaa kyllä, ettei tästä ehkä sitä voittoa tuu, mut kokeillaan. Yrittänyttä ei laiteta, muistakaa se. Jungle Roll ei todellakaan oo kyllä joo mun vahvuus. Joku heitti banaaninkin tohon, mut se me onnistuttiin väistää. Ei, me ei päästä tonnekaan. Ollaanko me tänkaa tässä vaan? Ilmeisesti ollaan. Kyllähän mä tän sitten voitan. Tosta noin. Easy biisi. Jostain ihmeen syystä ne mun eessä olevat tyypit tippu johkin ja me otettiin ekasta jenkki Pohjois-Amerikka servu matsista myös voitto. Ei ollut pingistä kyllä mitään ongelmaa tai haittaa. Hyvä, mun ensimmäinen voitto Pohjois-Amerikan servereillä, meillä on nyt 45 voittoa yhteensä. Mä voin paljastaa myös sen, että mä en halunnut ottaa Euroopan servua tähän sen takia, koska sit mulla olisi mennyt voitot 49 tämän videon päätteeksi. Ja mä haluan kuvata videon, jossa mä saan 50 voittoa täyteen ja yksi voitto siihen olisi vähän tylsä. Okei, se oli vielä helppo. Sit lähdetään kuulkaa se retkeilemään tonne Etelä-Amerikkaan, vaihdetaan myös skiniä. Otetaan Inferno Dragoni tosta käyttöön, lähdetään sillä pelotteleen tonne Etelä-Amerikkaan. Amerikan mantereille. Nopeasti löytyy pelaajat täältäkin, mut nyt pitäis pingin nousta taas vähän korkeammalle. Cannon Climb. Kokeillaan tehdä noin kaikki oikoreitit. Pingi on 170! Noniin, tän pitäisi jo ehkä sitten tuntua ja näkyä, en tiedä. Okei, mennään tosta tonne noin. Ei ollut tarkoitus ihan noin alas mennä. Mut joo, kaikki niin kun tulee vähän jäljessä, te ette nyt sitä niinkään ehkä huomaa täältä. Kaikki mitä mä teen, niin pomput ja kaikki tulee ihan jäljessä. Wow! Onpa vaikeeta mennä täällä. No joo. Tää meni nyt muutenkin vähän pannukakuks tää matsi. Tilefall. Tässä ei nyt pingin pitäisi ihan hirveästi haitata. Paitsi siinä viimeisessä hypyssä, jos pitää hypätä tosta kahden tiilin päästä. Ja no niin, nyt voi hypätä jo maalille. Tosta noin me päästiin. Hyvä. Tää däppäilee menee täällä, sitä ei jatkopaikat kiinnosta. Okei, ensimmäinen semifinaalipaikka ollaan nyt saatu Etelä-Amerikasta. Finaalipaikasta lähdetään taistelemaan Hot Wheels Hustleen ja on kyllä sen verran helppo mäppi itelle, että kyllä tässä tälläkin pingillä pitäisi se jatkopaikka tulla. Kaiken järjen mukaan. Mitä mä jossain ilmassa potkasin Eipä oo tollenkaan käynyt ennen. Siitä boosti feilas myös, me onneksi päästään kyllä finaaliin tosta toisena. Tän pingin ei pitäisi kyllä nousta hirveästi enää tästä. Ai, ei mitään botbashia, please, koska siinä pitää olla reaktiokyvyt kunnossa. Honey drop, mä pääsen ekaa kertaan kokeilemaan heistä taktiikkaa. Mä nyt riskeeraan, menen suoraan sinne alimmalle tasolle, tosta noin tiputtaudun sinne. Mut montako tasoa tässä oli, mä en sitä muista.
Onks tää viimeinen taso? Ilmeisesti on. Mä alan täältä nyt tuhoon näitä reittejä näiltä. Okei, täällä on jo joku mun kanssa. Oho, tätä en ollut suunnitellut kyllä tapahtuvan. Oh no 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 no. Tää onks vähän meidän varassa tää enää? Ei oo, me tiputtiin. Ei valitettavasti voitettu. Noin lähellä oltiin voittoa. No niin, spin go round, taistellaan taas finaalipaikasta. Tää taitaa olla nyt kolmas matsi Etelä-Amerikan servuilla. Me päästään nyt kuitenkin onneksi finaaliin tosta kaikesta huolimatta. Ihan sama, anna vaikka block dash, kyllä mä oon valmis päihittää nää, okei, space race. Mun mielestä tää lopussa pystyy kattoon, no niin nyt me nähdiin, joo, no, tossa näkee, että nyt se on keskimmäisessä tunnelissa se juttu. Eli mikäli maali on keskimmäisessä tunnelissa, sen näkee aina tolleen pikkusesti tuolta. Okei, tää tuli vaan yksi tätä oikoreittiä pitkin, tästä tulee tiukka skapa. Okei, nyt mä oon kärjessä, ja mä tiedän vielä mistä löytää sen maalilipunkin. Mä yritän potkasta sitä, mä feilaan, älä ota keskimmäistä reittiä. Voi herra, jästäs, nyt tulee tiukka skapa, mä yritän lyödä sitä, mä löin sitä, come on, lyönnin ansiosta mä otan tästä voiton. Se oli rumaa peliä, Suomi-poika tuli vaan nyrkkeileen tänne Etelä-Amerikan servuille. Jes, saatiin siitä voitto. Se oli Etelä-Amerikan servu, se semmonen. No niin, Dynamitron, mulla loppuu spessut kesken, mut vaihdetaan täältä taas tota nyt sitten Aasiaan. Vähänkö jännittävää, miten Aasiassa homma pelittää? Otetaan selvää. Okei, pingi on 199. Niin ei toi nyt hirveesti pahempi oo tää pingi, mitä se äsken oli, mut kyllä sen huomaa, mä voin sanoa sen. Mun pitäis kyllä kaiken järjen mukaan päästä jatkoon silti. Mä pääsen jo tosta hyppään noin. Toi potku tulee kyllä melkoisella viiveellä, mut tosiaan pingi on 200. Mä en uskonut, että se nousisi enää sitä Etelä-Amerikan pingistä, mut kyllä se vaan nousi. Mä en tiedä, onks tää nyt ihan tyhmä juttu, mut mua ihmetyttää se, että täällä on NS näitä normaaleja nimiä. Jos mä oon Aasian servuilla, niin eiks näiden pitäisi olla aika paljon semmosia jotain japanilaisia merkkejä. Blockdashia päästään pelaamaan, taistellaan finaalipaikasta. Mä en oo ihan varma. Tässä tota saa olla kyllä aika tarkka näistä, kun mulla tulee kaikki viiveellä, mitä mä teen. Oh, mä en selviä tästä. Selvisin. Ihan tuurilla kyllä. Mennään tosta läpitte. Nice. Älkää tulko tönimään ja me päästiin finaaliin. No niin, aasialaiset. Tulkaa koittamaan. Täältä tulee taas Suomi-poika. Okei, over and under. Mulla on oikoreitit kyllä hallussa, mutta tällä pingillä en tiedä mitä sit tulee. Tästä lähettiin lupaavasti liikenteeseen. Tosta mennään alitte. Otetaan tällä kertaa tää oikee reitti täältä. Mä harvemmin kyllä teen tällä puolella tätä, mutta kyllä tää varmaan samanlailla toimii täälläkin. Mentiin tällä kertaa noin. Ollaan kyllä ylivoimaisesti kärjessä tällä hetkellä. Ootellaan kuitenkin hetki, että ei tehdä nyt tyhmiä virheitä. Ja noin. Me saadaan kuule täältä helposti kyllä voitto meille. Ketään ei näy missään. Sieltä Dynamitron Pranu ottaa ensimmäisen voittonsa Aasian servuilla. Vaihdetaanpa skinia, millä me lähdetään intialaisia pelottelemaan. Otetaan mun taisteluenkeli. Mä en oo kertaakaan vielä käyttänyt tätä. Siis jostain syystä mulla on semmonen ymmärrys ja kuvitelma, että intialaiset on aika hyviä tässä pelissä, joten tässä voi mennä tovi. Aisi haits, jos tässä on kova pingi, niin se on ihan hirveetä varmaan luistella täällä. 250, okei, pingit vaan pahenee. Tää on nyt sitten mun ultimaattinen haaste tällä saada. Täältä voitto, koitetaan nyt päästä tosta, ei. Lennä nyt niillä sun siivillä siitä, herran jestas, no niin, kiitos. Hyppy pitää tehdä niinku pari sekuntia aikaisemmin jo. Katotaan itse asiassa, kyllä mä sieltä vaan lennän eteenpäin, en finaaliin, mutta semifinaaliin. Suomi-poika, Suomi-turisti tulee sukkasandaaleissaan täällä näin taistelemaan. Tää on ihan 50-50, joko voitan tai en. Okei, no joo, tästä ensimmäisestä finaalista ei tuu kyllä valitettavasti voittoa. 6. kerta finaaliin putkeen, no niin, intialaiset. Hot Wheels Hustle. Tää nyt kolmas kerta peräkkäin. Tää nyt väkisin haluaa, että mä otan tässä sen voiton. No kyllä mä voin sen ottaa tässäkin, niin kun ei mulla niinkään väliä. Auto heittelehtii täällä ja tosta mennään. Nouse siitä, kiitos. Ei oo todellista. Siellä se taas kiitää menemään. Se pyörähtää tohon. Nyt, ei mäkin pyörähdän, ei oo totta. Taas ihan samanlailla se voitto lipes käsistä. Miten se sanonta menee? Onko se 10. kerta toden sanoo? Toivottavasti se menee sillä nyt. Nyt mennään 10. kertaa finaaliin. Intian servut, nää on ollut raadollisia.
Tää on nyt 18. finaali. Mä oon pelannut tätä nyt niin pitkään putkeen. Nyt on pakko kasata itsensä. Hot Wheels Hustle. Tähän tää kärsimys voi loppua. Okei, kukaan ei nyt päässyt mitenkään ihan super ajoissa tonne. Se on hyvä. Okei, me onnistuttiin tolleen suht hyvin tossa. Kaikki on niinku samalla viivalla aika lailla. Tosta väistetään toi kuula. Nyt mä oon kärjessä. Oiko se olla tässä? Voiko tää loppua tähän tää kärsimysten tie? Miten toi menee noin kovaa? Onko sillä joku kovempi auto? Mä en ole varma. Nyt meillä on hyvä linja. Me saadaan varmasti tosta boosti napattua. Noin. Please nouse siitä. Kiitos. Nyt näyttää hyvältä. Kaikki menee purkkiin tällä hetkellä. Tässäkö tää on? Vihdoinko tää tulee päättymään? Mä saan tosta boostin. Mä osuin. Et tule. Kukaan ei tule takaa. Kukaan ei tule takaa. Vihdoin. Vihdoistaan viimein mä sain täällä Intian servuilla sen voiton ja tallennus oli päällä. Tää oli 18. finaali Intian servuilla. Mä pelasin varmaan joku 20 peliä, ihan kaikki sen päässyt jatkoon. Nyt riittää. Tää oli vasta tän päivän eka video. Mä oon kuvaamassa useammankin videoon. Nyt pakko pitää tauko. Noin tuli otettua kaikissa servuissa voitto. Euroopassa me oltiinkin saatu jo aikaisemmin muutama. Sulle tää oli vähän lyhkäsempi koettelemus, mutta hei, muista jättää like ja tilata kanava, jos tykkäsit tästä. Voi joskus taas yrittää ottaa uusiksi noista voiton. Pranu kiittää ja kuittaa, me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moi moi.